Oikein mukavaa sateista lauantaita. Ainakin Tampereella sataa välillä ja lujaa. Kysymyksiä on tullut, niin kuin sanoin, niin tehdään niistä nyt pieni juttu. Niitä on tullut paljon. Paljon ja paljon. Ja sitten tästä on kysytty. Line Deck. Mä pistän linkin, mistä sitä saa. Sitä varmaan muualtakin. Tämä on siis neopreenia. Tämä Tarra neopreenia. Eli hänet liimaillaan. Mä teen siitä kyllä pätkän, kun mä tämän laitan ja katsotaan, millainen siitä tuli. Mä pistän sen linkin, mistä sitä saa. Siitä oli just kysynyt joku. Ja sitten perän simmauksesta. Niitä pieniä periä ei tarvi simmailla uudestaan mitenkään. Isot perät, sitten kun rupeaa olemaan tehoa parisataa, niin sitten voikaa vähän tarkistella. Katsotaan sitten, kun semmoinen tulee, kuinka se tehdään. Ja ei ole mikään ihan yksinkertainen operaatio. Siinä menee muutama tupakki, kun sitä rupeaa tekemään. Itse asiassa yksi 150 perä on menossa, mutta katsotaan, tarviiko siinäkään tehdä mitään. Kun se mennään niillä vanhoilla simmeillä ja tarkistetaan se hampaan kosketuspinta, ei hyvin harvoin sitä tarvii uusiksi simmata, jos ei sinne nyt ihan kaikki romut vaihdu sinne perään. Ja yksi juttu, mikä latauksesta, vaihtovirta, että saa lataan veneen, että kuinka se vaihtovirta muutetaan akulle lataavaksi tasavirraksi, niin joko siellä on kolmekarvainen tai kaksikarvainen se latauspää, eli tulee joko kaksi tai kolme johtoa, niin siihen väliin laitetaan tasasuuntaaja. Ja esimerkiksi Tampereen seudulla, ja se löytyy netistä, niin Elektori Sammonkadulla myy kolme vaihe ja kaksi vaihe tasasuuntaajia. Ei ole kallis mötti, semmoinen neliskanttinen palikka, mihin tulee piuhat sieltä latauspäältä ja sitten siitä lähtee plus ja miinus. Ja se lyödään johonkin runkoon sitten koneessa kiinni, että se toimii ja sieltä tulee latausvirta. Mutta pienissä koneissa niin mitään jännitteen säärintä sinne ei kannata pistää, sieltä lakkaa tulemasta kokonaan virtaa. Ne on niin heikkoja, että kisoilla kierroksilla se lataa, mutta tyhjäkäynnillä niin se ei lataa ne koneet yhtään mitään. Et semmoisella palikalla on siitä kai joskus ollut juttua, ja on, mä en tiedä, onko mä näyttänytkin. Kai semmoinen voisi tuolta löytyäkin jostain laatikosta, mutta. 20 koneeseen kumityyny, ja siellä oli joku vastannutkin värinäkumit. Ne voi rakennella jostain tarvikekumeista, katsoa vaan, että minkä näköiset missäkin, kun niitä on niin monen mallisia, mutta niitä on niitä pyöreitä kumeja, missä on jengat molemmissa päissä. Ja räjäytyskuvasta tosiaan voi katsoa ensin, jos ei tiedä, minkälaiset sinne kuuluu. Kaikkea on paljon kaikkeen kyselty. Ja mulla ei ole vielä tullut siihen liivi-veneonnettomuusvideoon, niin en ole vielä saanut kaikkia materiaaleja, odottelen sähköposteja, että voidaan siitä rupatella. Ja katsotaan semmoinen keli, kun mä hyppään sitten itsekin järveen, ehkä, en tiedä. On kylmää vettä jo. Ja tällä mä puhuin, että käytäs kattoo näitä hienoja vehkeitä, mitä tässä on. Katsotaan, kun semmoinen sopiva hetki ja keli on, niin voidaan katsoa, mitenkä viistosysteemit toimii, taikka toi livepää. Ja siihenkin on semmoinen servo, että kun se tällainen pikkusen alaviistoon se keila tulee siitä, niin siihen saa servon, niin sitä voi vielä vähän käännellä, että pystyy haravoimaan sitten niin kuin oikein huolella. Että se on mennyt ihan high-tech hommiksi nämä kalastusjutut. Ja E-Techin 60 vesiventtiilin asennus tehdään. Mä näytän sen ja kerron siitä vesiventtiilistä, mikä se juttu on. Se on se, mikä täydessä kiihdytyksessä 60 esimerkiksi lisää tehoja. Mutta se ei toimi kuin määrätyllä kierrosalueella määrätynlaisessa kiihdytyksessä. Semmoinen laitetaan. Ja sitten se on tuossa hyllyssä toi torni kutonen. Mä joku päivä otan sen tohon pukkiin,
rupean kasaan sitä, niin mä rupean siitä nyt kuvailemaan sitten, kun sitäkin on kysytty, että mitä tornille kuuluu, niin mä, se, juurikin näin. Tota niin, katsotaan sitä. Se on aika hieno pata, se kasaillaan. Siihen pitäisi nyt olla kaikki osakkiin ja sitten Merkuru kaksi puokkia tehdään tuossa kanssa. Mutta tässä on kaiken näköistä. Mä rupean nyt laittamaan ilmalämpöpumppuja seinään, taikka ne on jo melkein siellä, mutta saa hallihin lämmintä. Semmosia projekteja. Sitten mä tämän liimailen tänne, niin tää on mukavempi. Näytän siitä sitten, mutta tällaisilla mennään nytten. Nyt ei ole mitään sen kummallisempaa. Lupasin vastailla vähän noihin kysymyksiin. Mä koitan vastailla aina, kun mä kerkiä jaksan viitti huittaa. Kyllä näitä nyt tässä rupeaa tulemaan, kun saadaan tämä verstaskin johonkin kuntoon. Mä en tiedä, näkyykö siellä takana. Näkyy tuolla. Ai että, meillä on nyt sorvikin. Voi sorvata soikeen esineen, niin kuin Uno teki. Tämmöistä lauantaipäivää. Toivottavasti teilläkin on mukava lauantaipäivä. Me ollaan nyt täällä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hei hei!